Tämän videon avainsana on tavoite. Hyvä tavoite kertoo muille, minkälaisen positiivisen muutoksen te maailmaan tuotatte. Hyvä tavoite myöskin kirittää teitä itseänne kohti sitä muutosta. Mulla on täällä mukana Tiina Hoskari meidän tavoitteita kirkastamassa. Vaikuttavan toiminnan pontimena on yleensä joku mieltä polttava yhteiskunnallinen ongelma. Harva kuitenkaan yksin pystyy sellaisia ongelmia selättämään, ja niinpä tarvitaan tavoite. Tavoite, joka kertoo, minkälaisen osasen siitä ongelmasta haluatte joko yksin tai yhdessä muiden kanssa ratkaista. Tavoite pitäisi kiinnittää konkreettiseen ja mitattavaan muutokseen. Hyvä tavoite ei ole esimerkiksi sellainen, että ehkäistään nuorten syrjäytymistä Suomessa. Täytyy tarkentaa. Tavoitteena voisi olla vaikkapa se, että taataan 500 kainuulaiselle yläkoululaisnuorelle mielekäs harrastus seuraavan vuoden aikana. Harrastuksethan suojaa nuoria syrjäytymiseltä. Sellainen muutostavoite ohjaa teitä kohti vaikuttavampaa toimintaa ja ennakkoluulottomia kumppanuuksia. Se ei etukäteen rajaa tai määrittele teidän toimintaa. Kun pyritään vaikuttavuuteen, keinojen pitää joustaa. Teillä täytyy olla varaa kokeilla. Muutoksen täytyy olla mitattava. Olen huomannut, että usein organisaatioiden tekee mielipinnata ainakin kahdessa asiassa. Aikajänteen määrittelemisessä ja toisaalta määrällisissä tavoitteissa. Jos teidän kalenterissa lukee 2 vuoden päästä, että 500 nuorella on kiva harrastus, niin vähempään ei saa tyytyä. Jos te matkan varrella huomaatte, että nyt ei olla pääsemässä tavoitteeseen, niin hitto soikoon, jotain täytyy tehdä paremmin. Muutoksen ja mitattavuuden lisäksi tavoitteen täytyy olla kunnianhimoinen. Älkää tyytykö siihen, että te saatte niihin videokerhoihin ja fudikseen ne 500 nuorta, joiden elämä on muutenkin täynnä harrastuksia. Keitä ne on, jotka teidän oikeasti täytyy tavoittaa? Varmaankin ne nuoret, jotka on vaikeinta saada ulos kotiovesta. Hyvä tavoite siis kirittää teitä kohti vaikuttavuutta, ohjaa resursseja ja tekemistä kohti mahdollisimman suurta positiivista muutosta. Tavoitelkaa vaikuttavuutta, haastakaa itsenne. Kiitos kun katsoit videon. Muista tilata kanava, jos haluat oppia lisää vaikuttavuuden arvioinnista. Moikka!